sinä oikein olet? Olet se iso paha susi. Oi. Apua, auttakaa. Mutta katsokaa, kuka tuli kreivin aikaan? Pedro, metsästäjä. Apua, voi apua. Kreivin aikaan, Pedro, metsästäjä. Pedro on rahtusen ujo. Pedro, haluatko, että minä tulen mukaan? Haluan minä. Olet tosi tuhma susi. Pelastin sinut, isoäiti. Hurraa! Kiitos. Bravo! Bravo! Fantastista. Jyri, älä karkaa senkin, pikkupossu! Yksi, kaksi, kolme. Päästiin kolmeen. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi. Päästiin viiteen. Ukkonen on menossa pois.